masennuksellahan ja mielenterveysongelmilla ei ole tietyn näköisiä kasvoja. Mäkin olen voittanut masentuneena Euroopan mestaruuden ja luulin, että sitten kun mä oon mestari, sitten kun mä voitan jotain, niin mulla on kaikki hyvin. Kunnes mä tajusin, että mulla on tää mitali ja mä voin huonommin kuin koskaan. Et se ei tuonutkaan mulle sitä onnea. Eli se on lähdettävä just niinku kysymään ja niinku olemaan itsensä puolella silleen, että kuka mä oon ja mitä mä haluun ja palveleeko tää, mitä mä teen mua, niin oikeesti. Voinko mä hyvin? Ennen vanhaa mä olisin sanonut, kun mä olin identifioin itseni tosi paljon nyrkkeilijäksi, niin mä olisin sanonut, että mä oon nyrkkeilijä ja mä oon kova pää, rääväsuu. Ja nykyään, kun mä oon tutustunut enemmän itseeni, niin mä sanoisin, että mä oon elämään heittäytyjä, mä oon seikkailija, mä rakastan tehdä asioita, mistä mä innostun ja nautin. Ja mä oon tosi herkkä myös. Terve. Mä kasvoin niin paljon, että mä kasvoin ulos urheilumaailmasta ja mä löysin itseni. Ja sen takia mä pidän isoimpaan onnistumisena mun urheiluuran aikana sitä, että mä lopetin. Ja aloin tekee sitä, mikä oikeesti on mun, mitä mun sydän haluaa, mitä mä itse haluan, mistä mä innostun. Koska, no, huippu-urheilu, se on tosi kapeeta. Ja mä oon näin paljon. Niin mä halusin päästä siihen, että mä oon näin paljon, enkä vaan siihen, että mä niin kuin hampaat irvessä jahtaan jotain mitalia, joka ei edes tuo mulle muuta kuin tittelin, koska ei sillä tittelin lopulta tee kauheasti mitään, jos sun mieli menee rikki.